loppuu tietenkään muuta kuin minä ja Juhani ja kouluttajat. Lärvi kiinni. Tiukasti kiinni. Tiukasti kiinni. Oletko nähnyt elokuvan ET? Mistä on halunnut puhua pitkän aikaa, ja nyt ajattelin tehdä videon siitä, liittyy uuden yrityksen tai uuden tuotteen, mitä ei vielä markkinoilla ole laisinkaan, sen tuotekehitykseen ja mikä siinä on oleellista. Yrittäjällä välähtää lamppu tai duunari saa idean. Tossa noin. Mitä tapahtuu tämän jälkeen, niin on sitä, mistä on aika paljon puhuttu erilaisessa yrityskirjallisuudessa. Meillä on sellaisia termejä kuin Lean Startup, Sprintti, MVP, eli Minimum Viable Product. Siellä on idea protoidu asiakaspalautetta iteratiivisesti. Pyritään mahdollisimman nopeasti saamaan tuote markkinoille, tuote asiakkaalle, jotta asiakas voi antaa palautteen. Muun muassa Google Venturesin Sprintti-mallissa 5 päivässä pyritään saada ideasta, prototyyppi ja asiakaspalaute. Sitten meillä on valmiina tuote. Meillä on siellä asiakas ja meillä on jonkinnäköinen feedback siitä. Tähän aikaa saattaa mennä pari viikkoa, siinä voi mennä 1-3 kuukautta tai 6 kuukautta. Se on kuitenkin lyhyt aika ja se on yleensä sitä, mitä on hauska tehdä. Se on ideointia, se on kädet saveissa duunaamista. Sitten me tehdään päätös. Go vai no go? Riippuen siihen asiakaspalautteeseen, siihen, että onko meidän tällainen product market fitti riittävän hyvä. Onko tällä bisneksellä, tällä tuotteella kysyntää markkinoilla. Tästä eteenpäin, jos me päätetään, että go, tämä on hyvä juttu, me lähdetään eteenpäin. Niin usein se kirjallisuus loppuu tähän. Vaikka oikeasti tämä on se, missä ratkaistaan, tuleeko tästä tuotteesta mitään. Koska tämä voi olla 1 vuosi, tai se voi olla 5 vuotta. Tämä tässä näin. Täältä kun asiakkaalle haetaan palaute, niin siellä voi olla 10 asiakasta, siellä voi olla 5 asiakasta tai siellä voi olla vaikka 100 kuluttaja-asiakasta. Ja jos niiden vastaus siihen sun kysymykseen, että onko tämä tuote hyvä, ostaisitteko tämän tuotteen, niin jos se vastaus on, että no joo, tämä on ihan ok. Tai sanotaan, että 80 sanoo, että kyllä, kyllä mä ostaisin sen. Mutta se on vasta asiakkaan asiakaskyselyn vastaus. Se ei tarkoita, että se oikeasti ostaisi sen. Jos 80 oikeasti maksaa sulle siitä rahaa, niin on eri asia. Ja jotkut firmat lähtee hyvin nopeasti kasvukäyrälle. Mutta suurin osa yrityksistä, jos tässä kuvataan heidän liikevaihtoa, niin matelee näin. Ja tästä on aika monta esimerkkiä Twitteristä lähtien, jotka on edelleen näin. Ja jossain vaiheessa sieltä sitä pientä kasvua tulee, tai sitten ei tule. Mutta tämä vaihe tässä näin, me ollaan nyt Onervan kanssa jossain tuolla. Me saatiin Onervan kanssa tässä vaiheessa sellainen keskilaine ja kohtuullinen peukku. Ja nyt me ollaan jossain tuossa näin. Ja tämä saattaa kestää useita vuosia. Tässä oikeastaan erotellaan jyväkakanoista. Tällä jaksolla kysytään sitä sisua, periksi antamattomuutta, jaksamista ja ennen kaikkea kassa. Se, että kestääkö perse. Kestääkö yrittäjällä se, että hän ei ota yhtään palkkaa tai hän ottaa joku minimipalkan 2-3 tonnia kuukaudessa sen sijaan, että hän voisi palkallisena maksaa itselleen 5000, 6000, 8000 euroa. Usko. Ja tässä koetellaan oikeasti uskoa. Ja mä uskon, että suurin osa firmoista hanskaa tämän osan. Tämä on helpoin osa. Ja siitä paljon kirjoitetaan. Suurin osa tippuu pois tuossa vaiheessa. Koska tässä vaiheessa pitää usein tehdä myös se leap of faith. Eli hypätä yrittäjäksi, hypätä kokopäiväiseksi ja hommaan. Koska muuten sä et jaksa puututtaa, muuten sä et voi viedä sitä firmaa eteenpäin. Koska tässä pitää myydä, tässä pitää kertaa ympäri maata tai ympäri maailmaa. Kerätä rahoitusta toisen, 3. ja 4. kerran. Ja me ollaan nyt jossain tossa. Usko on edelleen kova, jaksaminen on edelleen hyvä, tiimi on vielä kasassa, joten kassassakin on vielä vähän rahaa. Joten katsotaan miten käy. Tässä muutama sana. Se on tärkeä asia niille, ketkä on miettimässä yrittäjäksi lähtemistä.
ja sitä, että mitä se tulee vaatimaan, se yrittäjyys. Niistä sprinteistä, MVP:stä, ketterästä, protoilusta, vauhdilla jotain tuotoksia aikaa, niin se on hyvä juttu. Mutta niin tuolla on oikeasti todennäköisemmin se todellisuus. Ja ootko sä valmis ottaa vuoden, kahden tai kolmen vuoden Via Dolorosan itsellesi? Sitä kannattaako se itseltä? Aina nälkä. Piti lähteä kuvaamaan dronella tuonne yhdelle asiakkaalle, jossa otettiin Onerva käyttöön, vähän promokuvaa. Mutta tänäkään sataa vettä koko viikon, joten saa nähdä, milloin mä pääsen kuvaamaan. Suomen syksy.